On äärettömän tärkeää, että lapsi ja nuori kokee sen, että hänen vanhempansa ovat tavallaan se muuri, suojamuuri hänen ja maailman välissä ja että hän voi joka tilanteessa tukeutua vanhempiinsa. ja, ja se, että että vanhemmat puolustaa, varsinkin muita aikuisia kohtaa, eli nuorella itsellään on aika vähän mahdollisuuksia omaan vaikka suhteeseen opettajiin, rehtoriin, tällaisiin koulun käytäntöihin, niin nuorella on aika vähän vaikutusvaltaa, mutta vanhemmilla sen sijaan on merkittävästi vaikutusvaltaa. Ja siinä tilanteessa nimenomaan vanhempien olisi hyvä käydä ne taistelut sen nuoren puolesta tai ainakin sen rinnalla, tietenkin nuoren ehdoilla. Mutta se, mikä olisi tosi tärkeää myös, että, että se tapa, miten sitä käydään, ei ole, äh, ei ole sellainen, että opetetaan häpeämään. Että ei opeteta piilottamaan, äh, tavallaan esittämään jotain, mitä ei ole, tai että, että älä kerro kenellekään, että olet vaikka trans. Se häpeän, häpeään kasvattaminen on haitallista, vaan että löydettäisiin sellaiset tavat keskustella, että okei, kaikki ei tule ymmärtämään tätä. Se ei muuta sun arvoa, se on heidän ongelma, jos he eivät ymmärrä, se on heidän maailmankuvansa. Sun elämä jatkuu sellaisena, kun sä haluat sen jatkuvan. Ja että opetetaan sitä vahvuutta, sitä syrjintää vastaan, eikä alistumaan sille syrjinnälle. Se olisi tosi tärkeää. Ja mm, terveydenhuollon kanssa erityisesti, siinä voi olla vaikeuksia uh, saada sopivaa hoitoa, uh, saada tai että terveydenhuollon, terveydenhuollon ammattilaiset ei aina ymmärrä sukupuolen moninaisuutta ja saattaa käyttää sanoja, mitkä on satuttavia sille lapselle tai nuorelle, niin se, että nimenomaan se vanhempi olisi siinä tukena. Mutta tässäkin on se tasapaino taas, että on joitain lääkärikäyntejä, mihin nuori ei välttämättä halua vanhempia mukaan, niin siinäkin sitten käy sen keskustelu, että okei, jos tulee tilanne, niin avaa vaan ovi, mä oon tässä ulkopuolella, mä oon tukena. Ja tämmöiset käy ihan oikeasti sen polun läpi, että mitä jos jotain menee pieleen, niin mitä jos sulla alkaa ahdistaa, niin hei mä oon sun tukena täällä. Mutta niin kauan kuin sulla on hyvä olla, anna mennä vaan. Te itse, sä pystyt kyllä. Joskus käy niin, että vanhemmasta saattaa tuntua, että he ovat tietyllä tavalla menettäneet lapsen, koska heillä on ollut mielikuva siitä, millainen heidän lapsi on, millainen mahdollisesti tulevaisuus siinä on, ja sitten ilmeneekin, että tätä hahmoa, mikä heidän mielessään oli, ei olekaan enää olemassa, vaan että täytyy tietyllä tavalla tutustua uuteen, uusiin elementteihin, uuteen nimeen, ehkä mielessä muodostaa erilainen polku, mitä olettaa sille lapselle, niin siinä voi tulla paljon myös surun tunteita. Voi tulla, ja se on, se on kaikki tosi ok, kaikki tunteet on aina ok, ja saattaa tulla häpeän tunteita esimerkiksi siitä, että miten mä en ole tajunnut aikaisemmin, miten mä en ole pystynyt olemaan tukena aikaisemmin, tai sitten häpeän tunteita myös, että mitä muut ajattelee, mitä, mitä ulkopuolelta, tai sitten pelkoja esimerkiksi erityisesti sen lapsen kannalta, että mitä mun lapsen elämästä tulee pystyykö mun lapsi saamaan perheen, koulutuksen, työpaikan, tasapainoisen, hyvän, hyvinvoivan elämän. Niin nämä kaikki tunteet on tosi ok ja niitä kannattaa ehdottomasti keskustella esimerkiksi vanhempien ryhmissä. Tietenkin täytyy pyrkiä siihen, että se ei, ne omat tunteet ei siirry sen nuoren tai lapsen hartioille. Uh, mutta että, että omasta hyvinvoinnistaan pitää myös pitää huolta ja sen takia ne vanhempien ryhmät onkin erityisen tärkeitä, että voi vertaistensa kanssa jutella. Mutta niihin, varsinkin niihin pelon tunteisiin, mitä voi olla, että just lapsen hyvinvoinnista, niin mä haluan muistuttaa, että onneksi me eletään nykypäivänä tässä pisteessä, kun me eletään, vaikka asiat ei ole vielä täydellisiä, niin lapsi voi todellakin elää onnellisen, täysen, tasapainoisen, täyteläisen elämän sellaisessa perhesuhteissa, missä haluaa, sellaiset työpaikoissa, opiskeluissa, missä haluaa, varsinkin jos hän saa sopivaa tukea siinä alkutilanteissa.